Hyvää päivää! Me ollaan menossa kohti Toijalaa. Sitten menemme Heikin kanssa ostamaan uutta autoa. Mä en vielä kerro mikä se on, mutta se on aika evin kautta 5. Tuolla on vittu rekka perseensä kiinni, mut me jätetään se nyt. Nyt me jätetään se. Ootteks te valmiita, pojat? No niin, let's go! Nyt se alkaa niinku vetää vasta. Ja annetaan herran tulla tänne. Ei oo mikään kiire mihinkään. Linja-autoasemalle, kiitos. Juutalais Megaforce. Miksi noin maksaa noin paljon? Eli tosiaan, jos haluat, että bensan hinta saadaan laskuun helposti, niin tässä on mun number one pro-tippi. Mä en tietenkään kannata tätä, koska tää on laitonta, mutta varasta. Kuvitellaan, että käyt varastamassa 100 litraa bensiiniä tai dieseliä jostain, niin laita mulle viestiä jossain, vaikka Snapissa tai jotain, niin mä voin tulla hakemaan puolet sulta. Niin sit mä voin aina ajatella, että sä oot saanut 50 litraa ilmaiseksi, koska mä annoin tän neuvoja tälleen. Ja Jusu siis kannattaa tätä samaa. Että tää kuuluu meidän viikonloppuaktiviteetteihin aina. Mitäs mä sanoisin Jeesuksesta? En mä oikein viitti sanoa mitään, kun mä haluun puhua itsestäni paskaa, mut juu. Kattokaa pojat, mikä täällä on, vittu. Kattokaa sitä. Tää on just se, mitä pitäis soida täällä. Tää on kyllä hyvä täällä vähän takapuskumiin. 3.6 mikä? 3.16. Jep, eli ihan vitun laiska, mutta on sen tän takaveto, tää on bemari. Ja sit tää on 3.6, niin tää on helvetin nätti. Et, tää on aika raippi, mutta kyllä tästä voisi saada jotain aikaan, kun näitä 3.6 ei välttis saa enää jossain vaiheessa. Vaikka tää onkin tämmönen vitun niinku pienikoneinen ripulipaska. Joo, se Heikin Audi vaihtui tämmöseen 3.6 vitun laiskaan ripulipaskaan, mutta onhan tää nyt ihan helvetin nätti. Kattokaa nyt sitä poikaa. Kuulostaa vähän siltä, että toi musa tulis vaan takaa. Se voi olla joo. Neste time. Tässä on valo, niin tää näkyy vähän paremmin. Joo, tuolta on selvästi vittu korjailtu tätä. Ollut paskana. Se on helvetin hyvä. Tietä, että se on mennyt lintassa. Säteile taitoa. Eikä pidä roskaa, se oli vaan klipin takia. Ribul Bemb. Ne! Oho, vittu se Fiesta, eikö Focus tuli vittu lujaa. Se on samalla tavalla paskottu kuin Audi. Mitä tulee? Ne tulee pidättää meidät. Ne näki mun tuutin. Ei. Niin menkää pakoon. Vittu pussia uppen mä. Mä ees uskaltanut tulla. Äitis märkä vittu. Nyt ollaan Mekolajumissa, kun meitä veti kaikki tän osit, kun mä luulin, että ne pitää vetää kaikki. Psykoosi, kun katoin eka, että onks tässä vaan eessä sähköikkuna. Ei, toi menee tonne vittu taakse. Tästä niinku neiden pitäisi olla tässä, tämän jep, puolen. Tässä on vaan tää iso tämmönen mötti tiellä. Niin... Jep, niin ne on pois. He eivät ole enää. Tai mä ainakin tutkin, mä haluun tehdä, mitä mä löydän. Hän pitää ääntä. Mä oon aika varma, että on vesipumppu, mikä tulee tohon, mille on erillinen tollanen. On ne laaturit sun muut. Ja menee toi niinku ylimääräinen pieni hiina tossa, niin se pitää vaan vaihtaa. Se vähän välillä aina rupeaa, että saa niinku pyöriin tyhjää toi. Hän vittuilee. On pieni kone. Se on hyvin pieni. Jep, mini. Totta. Jep, me saatiin se ehkä videolle. Me meinaan tossa Burger Kingin pihassa mietittiin, mitä vittua toi pitää. Et kuulostaa ihan siltä, että joku hihna kuolee. Et käy kohta niinku mun bemarille, että se vaan vittu räjähtää. Olemme Tikkurilassa ja vituttaa. Mitä hei keha. Mitä kuuluu keha? Haluuko keha ES? Haluutko kuolla vittu? Tervetuloa Heikin kissan esittelyvideoon.
Eli ei ole Heikin kissoja, mutta Heikki esittelee kissat, joten kissan esittelyvideo on Heikin. Tässä on Kehariina. Se on vähän pullukka, mutta se näyttää laihalta nyt videossa ja se on tämmönen retarpi. No mitä, haluutsä haistella ensin? Keha on täällä heti kaljakassin luona, koska kehahan on ihan vitunmoinen DQ-alkoholisti, että... Niin onko kitkut, voi raukka. Ja sitten täällä on toinen kissa, se on tämmönen pieni valkoinen mytty, joka aina huutaa ihan vitusti. Ulla! Niin, mitä? Pieni vauva. Oh. Ulla, mitä vittua? Hienosti, Ulla. Hän jatkaa matkaansa. Sä saat olla alas sieltä itse. Ulla, sä oot kissa, mikä vitun monkey brain. Ulla, päästä irti. Oi, Ulla on niin söpö, vaikka sä kiipeä. Tuhun mä. Veke. Noniin. No niin, tää meidän seikkailu päättynyt varmaan tähän, me ollaan täällä Tiiriössä. Hyvin kaunis poika, ihan vitun raippi, ihan vitun laiska, mutta sinne pitäisi laittaa noit sisäpaneeleja, täällä ne ois. Täällä on näitä vitun katepaskoja, pitäisi pistää ne paikalleen ja silleen ja... Sitten tää vähän trollaa JNE, toi tyhjäkäynti ja sitten se hiina pitää vähän ääntä JNE, mutta... hyvä auto se on vittu. Nyt se tekee yhtä sen ominaisuutta, joka on, että se nostaa kierroksia tyhjäkäytyy. Jep. Hän käy hyvin oudosti. Se vaan vähän haluu kaasutella. Ton päällä oli kaksi tämmöstä dippiä. Nyt siinä on vain yksi. Jep, onko... mä niin äsken huomasin sen siinä. Onko, onko toinen tuolla? Onko se tuolla vai onko se jossain roskiksessa? Kukaan ei tiedä vastausta. Toi on vähän niinku se iänikuinen kysymys, että eiks tässä oliks tässä omenassa se tarra vai söinks mä sen? Entä sinä, haluaisitko mieluummin löytää omenastasi madon vai puolikkaan madon?